Tuossa on hellureen ja oikein lupsakkoa alkanutta viikkoa. Sitä ruvetaan kohta tammikuutakin elettään kohta puolta väliä, että aika vauhikkaasti se on vuosi taas lähtenyt, mutta aika on semmonen. Se on vaan totuttava. Mutta niin, tänä aamuna heräsin ihan sikkistä unesta ja en ottanut sunnareita, vaikka olisi mieli tehnyt. En yhtään. En edes sitä ainutta juomua, mikä oli kaapissa, vaan otin 0% virvokkeita ja sitä rattoa saanpas piettyä itsekuri hyvällä mallilla ja nyt on jo siitäkin hyvää mieli. Tänään tuli yksi paketti, tällä viikolla pitää keskiviikkoiltana varmaan, niin pitää rakentaa yksi tietsikka tuossa. Kohtuu hinnolla saa osia, niin mikä siinä harrasta pitten. Pysyy mieli virkeänä. Ja pitäis kahtoa mitä kaikkia minä viime vuonna kasasin, kun niitä on monen tasoisia myllyjä. Onhan niitä, mutta harrastuksia kun pitää olla ja tosi hyvä olla, kun välillä kun kärsii niistä masennuksista ja muusta, niin pysyy mieli vähän vireikkäänä. Ja sitten kun nykymaailmassa toimii kaikki konnaan, niin hyvä on jottaa vähän tietenkin. Ja kun jostain ei tiedä ja mennä sormen suuhun, niin ei muuta kuin kyselemään sellaista, jolla on enemmän kokemusta ja näin se homma edistyy. Oppii samalla. Semmonen ihan hyvä päivä ja niin ja kohokohta on ollut yksi pahasti vakavasti ammattiapua kaipava, niin purki ahistusta minuun. Taas jälleen kerran. Ensin piti tulla gallerissa ruveta sättimään ja sitten vielä jatko vielä toisessa somessa. Ja minkähän takia? Kahto vaan uhri, että johonka voi omaa ahdistustaan purkkaan. On se surullista, etteivät sua ammattiapua. On mullakin ollut omat vaikeutenut, mutta minä olen päässyt niistä yli pikkuhiljaa. Kasvanut sitä myötä henkisesti kehittynyt ja tehdään asiat vähän viksummin. Ei tuolla tavalla niinku kysyn, en kerro yhtä, että mihinkä tappaukseen liittyy, mutta ainakin se purkkaa ahdistusta viattomiin. Niin ja sitten esittää olevansa paljon muuta mitä onkaan. Se on semmonen. No, se todellinen kauneus tulloo sisältä, mutta sen sisällä ei ole mitään, mutta kun tyhjyyttä, kun tunnen se aika hyvin sen tappauksen. Mutta eipä tuosta. Saanpahan vaan hupasat naarutta. Nyt se ei ainakaan kiussua minua ennen. Hankkis elämän ja jättäis muut rauhaa. Jos mulle sanoo, että hankin elämän, niin minä sanon, että kiitos on jo yksi elettävänä, että se riittää. Semmosta. Näitä on näitä tappauksia. Se on just noita, liikkö narsistikin vielä, niin se ei näe vikkaa itsessään milloinkaan, ei koskaan ole myöntänyt tehneensä väärin. Näinpä, mutta viis siitä. Mitä noista roskista välittämme. Vie pönttöä ja siitä lähtevät maailmalle ja homma on selvä. Juu, ei siinä asiasta toisen, niin tässä on viikolla ohjelmaa tänäänkin ollut pieni hitsihomma ja apuna siinä oli läheiselle ja mukavahan tuota on touhuta, koneet pelloo hyvin ja kyllä siinä on oikein ilo tehdä se pienkin homma ja pitää tehdä lisää tässä viikolla. Huomenna on täysin varattu, että silloin minä en hirveästi liiku tätä kylitä minnekään, mutta se taas on täyssalaisuus se mitä huomenna. Ei kuulu kenellekään. Sanotaanpa, että ainakin todella odotettu. Kaikki hyvä olla ansattu sitä kaikesta hyvästä, mitä ollaan tehty. Monessakin asiassa. Tämmönen. No, eipä siinä. Eipä sillä lopeta tänne lupsakkoon tunnelma. Minäkin join just se päiväkahvit tuossa ruuvan pieleen ja nyt vähän passoo. Vielä olisi kämpässä puuhua, saa minä siivottua täällä ja muuta. Ja on ihan eri olosta teillä ollut. Oma kotikullan kallis. Lämmihän teillä on kuin missäkin, että ei ainakaan pakkanen pura. Jees, mutta ei tässä mitään ja ei sillä eikä millään, ei yhtään epähoja energiata. Vaikka on tuo edellä mainittu muuden päälle kaikki kylvävä, niin antaa se olla. 15. Ei kannata välittää. Pitäkää huolta toisestanne ja
pitäkää ystävät ja läheiset ja luotettavat mukavat ihmiset, pitäkää ehdottomasti kynsien hampaan kiinni. Ne on harvassa, keihin voi oikeasti luottaa kuin vuoroon. Tässä on yksi sellainen. Kyllä. No, eipä lähdetä itse kehuilla, sanotaan vaan tottuus. Jeps, minä lopetan nyt tämä määrittelyn tähän ja semmoista. Katsellaan. Se on moro.